Hyvää päivää, guten tag. Ei ole liemmälti videoita tullut tänä vuonna. Nyt alkoi joulukuu. Kyllä tässä voi ja mitään kaikkia erinäisiä videoita on kertynyt, joten joulukuun joka päivä joulua tohon asti toivottavasti jonkun videon lykään. Onko se sitten 20 sekunnin pätkä vai 10 minuutin, niin se on eri asia, mutta jotakinkään. Turussa on pääosin syksyn ollut. Nyt Keski-Pohjanmaalla kotona. Täällä on tullut talvi muutaman viime viikon aikana. Ja viime yön aikana myös tuli vähän lisää talvi. Tuli lunta varmaan 5 senttiä ehkä. Mun edellisiä tämän päivän aikana siirrin kaikkia tämän vuoden arkistomateriaaleja mun nyt tämän vuoden arkistokiintolevylle. Jälleen kerran neliteräinen materiaali on vähän kertynyt. Ja mä niistä keksin tämän tämmöisen joulukalenterisarjan nyt tehdä, koska mä rupesin katsoa, että niin, että mullahan on täällä niin kuin vaan editoitujakin videoita asiasta X, mitä mä en ole vain YouTubeinkaan julkaissut tai tehnyt vain huvikseen niitä. Että mähän voin niitä nyt vaikka tässä muodossa pistää julkisuuteen. Ja syy, minkä takia YouTubeen ei paljon tullut tehtyä mitään videoita, on luultavasti se, että kaikista kuvausjutuista on muotoutunut mun työ yrittäjänä, kaikkia striimi- ja muitakin kuvaushommia, ja myös vähän tapahtumatekniikkahommia tehnyt. Mutta katsotaan, jos mä tästä saisin taas vähän sen intua tehdä, ja vähän niin kuin semmosia matalemman riman videoita YouTubeen.